Mitä sä on, kun ulkopaikkakunta tulee sinne ajaa tuota Suurilahden tietä tänä päivänä, niin se on vähän niin kuin mettä ja mettä ja mettä ja mettä, niin jos noin paksun kirjan olette saanut tästä tien ympäristöstä, niin tämä on ollut varmaan aika vilkasta seutua aikoinaan. Kyllä täällä oli paljon elämää. Paljon tuota taloja ja 3 koulua, jotka toimi, nyt ei toimi enää yhtään kuntaa. Ja tuota, vesiliikenne on tässä suuressa merkityksessä, kun on 2 kanavaa ja niistä meni tavaraa läpi sekä kaikenlaista rakennustarvikkeetta ja muuta ruokahuoltoa ja kaikenlaista. Minusta tämä on ihan huikea niin tämmöinen kylä. On 3 vuotta tämä tehty, kokoonnuttu säännöllisesti kanssa ja hoidettu hirveän paljon muita asioita siinä sivulla, mutta tosi hieno. Ennen sinä ennen kaikkea, tietysti se on se kiinnostaa meitä, koska me lähdemme tässä historiassa liikkeelle. Mutta mä uskon, että iso osa meidän kirjalukijoista, joita on juuret täällä, mutta muuttaneet pois. Ja sanotaan, että heille tämä on ennen kaikkea. Yksi suunta, että se on heille kiinnostaa. No niin, on sattunut ihan jäpäinen kesää. Ja sitten vielä se, että mikä on oikeastaan hyvin tärkeää tämmöisen kirjateossa, mikä on koettu yleensä, että nyt on tallennettu se asia, että on väistymässä tämä sukupolvi, joka vielä on omakohtaista tiedosta. Ja nyt ne on kirjoissa ja tuota, silloin näkee. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin sieltä on niin tämä homma vähän niin kuin Primus Motor alulle panija. Niin, kyllä. Tein omille lapsille jokaiselle 3 semmoiset pienet perinnealbumit ja siinä heräsi niinku ajatus, että kyllä tätä pitäisi herättää tätä perinnetietoa ja olen huomannut, että nuoriso on kiinnostunut tässä ohessa erittäin paljon näistä perinneasioista ja tässä se on nyt kirjoissa aika pitkälle tallennettu. Muu liikenne, niin se on sinne, mutta kyllä se rupesi 40 vuotta, 60-luvulla sinne vaan tuolla. Hovi-veneitä. Joo, niitähän nyt oltiin myös todellakin Mikkelissä vakituisia, se jotka on jo 30 vuotta. Kippari Kalle esimerkiksi, tämä on vielä tänäkin päivänä ollut Mikkelissä. Korsimaa omistaa. Joo. Se on mitäs jos täällä ne liikkuu ulkopaikkakuntalainen veneen kanssa täällä näillä vesillä, niin missä kannattaisi ehdottomasti käydä? Kaikkihan on semmoisia paikkoja, mutta tämä kalliomaa kanssa maalaukset on tietysti on se semmoinen. Se on nähtävä kerran. Tässä on koko tämä reitti. Tässä on kun on tuota netistä lukenut matkakertomuksia, niin valittaa veneilijät, että se on nyt varpaita tuolla semmoinen pullon pallo, että se on liian matala. Ahaa, just joo. Alkaa olla veneet niin isoja ja korkeita, että siitä ei mahtukaan sitten siellä. Veneet mahtuu, kyllä on se 80. Se mahtuu, kun tämä siihen se päättyi silloin se matkustajallinen aivaliikennekin, tai se säännöllistä on. Tätä säännöllistä tavalla oli sellaisen reittiliikenne tässä on, että se on kuten kaupunkista kaupunkia näin, että viikko Saimaalla on yksi laivakulku semmoisia, että Sinikolmio on se Savonlinna, tai Anta Mikkeli. Mutta se kai energiikkinen, kun on siellä, niin tämä silta, silloin se päättyi siihen, se lähtee jo kautta hänen jälkeen.